Moi! Tervetuloa takaisin tänne kanavalle. Yksi kysymys, joka on jo tullut, kun videoita on tullut pari, on se, että voisinko puhua myös vähän sijoittamisesta ja säästämisestä, koska olen sitä tehnyt myös siellä Instagramin puolella ja kun juonnan Syönyt kun säästä -podcastia. Ja totta kai voin. Perustin YouTube-kanavan siksi, että voisin puhua asioista täysin vapaasti just silloin, kun on sellainen fiilis, että tästä asiasta haluan puhua. Ja tänään on mielestäni hyvä päivä puhua just sijoittamisesta ja säästämisestä. Ja mä tarvitsen vielä laittaa ton puhelimen äänettömälle. Noniin. Okei. Eli sijoittaminen ja säästäminen. Erityisesti tuli kysymyksiä siitä, että miten minä olen itse aloittanut sijoittamisen ja säästämisen ja miksi. Ja mä haluaisin sanoa, että tähän olisi tosi yksi selvä juttu ja syy, miksi mä oon sen aloittanut, mutta valitettavasti ei. Mä oon aloittanut sijoittamisurani ihan asunnoista, joka on siis täysin järjen vastaista, koska siihen vaaditaan jo lainaa, kun miettii sitä, että osakkeita ja rahastoja voisi ostaa ihan vaikka 15 eurolla jo. Niin siinä mielessä vähän hullua. Miksi näin on käynyt, on se, että koska minä en tiennyt mitään pörssistä, mutta tiesin, että jokainen ihminen tarvitsee katon päänsä päälle ja sen mukaan tarvitsee siis sen asunnon. Se oli se ainoa looginen syy, miksi mä oon aloittanut siitä. Ja varmaan osa syynä siihen se, että mun iskä on ollut rakennusalalla koko mun lapsuuden ja on vieläkin. Eli on siis ollut mukana työmailla ja mun mielestä asuntojen remontit ja suunnittelu on aina ollut tosi kiinnostavaa ja mä oon siitä tykännyt. Ja omasta mielestäni mulla on ihan ok silmä siihen kanssa. Joskus yliopistoaikoihin niin ystävät alkoi puhumaan, että sijoittaminen olisi aika kiva juttu ja se olisi aika hyvä juttu myöskin. Ja mä en silloin tiennyt asiasta sen enempää, mutta kuulin sellaisesta paikasta kuin Nordnet. Ja jossain kohtaa mä olin silleen, tuntui tosi tyhmältä kysyä. Tästä asiasta ei puhuttu siihen aikaan vielä ja mulla oli vähän semmonen tyhmä otsaleima fiilis. Päätinkin, että minähän selvitän tämän asian täysin itse ja tein tietysti sen perus googlettamisen, mutta ei tästä asiasta silloin kyllä netistä hirveästi puhuttu. Ja se loppupeleissä meni sitten niin, että mä päätin, että okei, 200 euroa on semmoinen summa, jonka mä voisin tänään menettää ja mä en itki sitä luultavasti viikonloppua pidempään. Kävin siis tässä kohtaa viikonloput töissä ja sain siis säännöllisesti palkkaa, koska oli uimaopettaja. Joten se 200 euroa oli luultavasti enemmänkin pois. Sanotaanko ravintola-illoisesta tai yhdestä uudesta veromonepakista. Eli pystyisin elämään ilman sitä 200 euroa. Aloitin sillä, että siirsin rahat Nordnettiin, avasin sieltä tilin ja siirsin rahat. Ja aloin ihan randomilla vaan katsomaan, että mitä osakkeita siellä on. Huomio. Mä en tässä kohtaa edes tiennyt, mikä on rahasto, vaan osake oli se ainoa asia, josta mä olin kuullut jo puhua. Joten mä aloitin niistä. Katoin niitä osakkeita läpi ja löysin sieltä semmosia tuttuja nimiä kuin Nokia ja Talvivaara ja tää palomuurifirma. Olisiko se se? No kumminkin loppupeleissä mä löysin sellaiset, muistaakseni se oli 10 firmaa. Se voi olla, että se oli 9 myöskin. Kumminkin. Ja sit mä olin silleen, että okei, että nää osakkeet on silleen niinku 3 eurosta 15 euroon. Ja sitten mä huomasin, että okei, että tähän tulee myös sit se ostomaksu kulu siihen päälle. Ja mä olisin, että okei, että jos mä laitan sen 100 niihin osakkeisiin ja sitten sen toisen 100 niihin kuluihin, niin se on ihan ok. Nythän varmaan siellä sijoittajat huutaa, että ei, näin ei saa tehdä, että kulut minimiin. Ja totta kai kulut minimiin, mä oon ihan samaa mieltä. Ja siitähän mä paasaan tuolla säästäpodissa koko ajan. Mutta mulle tää oli paras 200 euroa ikinä käytetty, koska mä oon sen 200 euron avulla oppinut kaiken sen, mitä mä tänään tiedän. Eli se oli siinä mielessä kyllä pieni raha oppia virheistä, kuin se, että mä olisin antanut tämän asian olla, eikä tehnyt sille mitään ja jättänyt sit täysin sijoittamatta ja ehkä aloittanut vasta 2019, kun Suomesta tuli yhtäkkiä hypätys tämän asian eteen. Mikä on siis tosi hyvä. Don't get me wrong. Ostin sitten näitä osakkeita ja yhtäkkiä alkoikin kiinnostamaan, mitä siellä pörssissä tapahtuu, koska nyt siellä yhtäkkiä olikin punaista ja vihreätä ja taas vähän punaista ja no jos suoraan puhutaan, niin aika paljon punaista.
Ja aloin siis seuraamaan sitä mun salkkua vähän useammin. Tässä kohtaa ei kyllä ollut mitään mobiiliäppiä käytössä, en usko, että sellaista ehkä edes oli, eli piti täysin kirjautua ihan Googlen kautta Nordnet-tilille. Ja tätä mä jatkoin aika monta vuottakin ihan näin, ja siinä samalla asuntosalkku jatkoi kasvamista. Ja sitten jossain kohtaa alettiin puhumaan mediassa enemmän rahastoista, alettiin puhumaan kulujen karsimisesta, alettiin puhumaan kulujen minimoimisesta, ja siinä kohtaa mulle tuli rahastot mukaan. Ja suoraan sanottuna sen jälkeen se on ollut ihan täyttä menoa vaan. Eli tällä hetkellä se sijoittaminen joka kuukausi on mulla automatisoitua. Mulla lähtee joka kuukausi pieni summa ja sit sen lisäksi mä teen ylimääräisiä ostoksia. Ja mulla tosiaan se summa voi vaihdella tosi paljon, koska joskus on niin, että rahat tarvitaan jääkaappiin. Ja joskus on niin, että haluan matkustaa. Mutta se selvä asia on se, että joka kuukausi menee joku summa. Jos mä olisin päättänyt, että mä en olisi ostanut yhtään asuntoja, ja me oltais mieheni kanssa käyty säännöllisesti molemmat töissä, niin totta kai mun sijoitussalkku olisi isompi silloin rahastoissa ja osakkeissa. Mutta itse mä oon halunnut hajauttaa sen toiminnan monelle eri puolelle. Ja sen takia mä oon ihan tosi tyytyväinen siihen mun salkun kokoon. Ja tällä hetkellä se salkun koko on mun mielestä 17 000. Eli ei mikään päätä huimaava, mutta mä oon siis tosi ylpeä. Mitä sitten kannattaa tehdä, jos ei ole vielä aloittanut sijoittamista ja mistä kannattaa aloittaa? Se on ehkä se toiseksi suosituin kysymys, joka mun Instagramin inboxiin tippuu. Jos et vielä seuraa mua Instagramissa, niin käy painamassa follow-nappia. Mä sanoisin, että tosi hyvä tapa aloittaa ja saada inspistä on se, että aloittaa lukemisen. Eli aloittaa katsomalla ihan, että minkälaista kirjallisuutta löytyy tämän asian saralta ja minkälainen kirjallisuus mua kiinnostaa. Mä voin esimerkiksi suositella tätä sijoittajaksi 7 päivässä. Tosi hyvä perusteos, käydään läpi kaikki tarpeellinen niin, että tuntuu kivalta lähteä sijoittamaan. No, mitä sitten, jos kirjat ei ole sun juttu? Onko peli menetetty? No, ei oo. Sitten on olemassa aivan ihania podcasteja, esimerkiksi mun oma, Syönny kun säästä, joiden kautta sä pääset tosi hyvin perusasioita miettimään ja pääset tavallaan kahvipöydän ääreen näiden poddaajien kanssa miettimään, minkälainen sijoittajaura sulla voisi olla edessä. Muita on esimerkiksi Hanna ja Pian, Mimmit sijoittaa, ihania tyyppejä, heidän podia kannattaa myöskin kuunnella. Nordnetin rahapodia, suosittelen sitäkin tosi vahvasti. Se on myös semmoinen hyvä ajankohtaiden aiheiden ja taloudelliset asiat kombo. Julia Tyreen tekee hyvää podia, Jasmin Hamid tekee hyvää podia. Ja valitse sieltä itsellesi sopivin. Kuuntele niitä hetken joka ikistä, koska jos satut valitsemaan just sellaisen jakson, joka ei nappaa, niin sä voit menettää tosi hyvää matskua sitten sen takia, että sä et antanut sille niin sanotusti kunnon mahdollisuutta. Mut joo, podit. Suosittelen vahvasti. Entä sitten, jos kirjat ja podit ei ole sun juttu? No, seuraava, mitä mä suosittelen vahvasti, on tapahtumat. Itse olen yrittänyt käydä säännöllisesti eri tapahtumissa juttelemassa ihmisten kanssa, jotka on kiinnostuneita samoista asioista kuin minä. Verkostossa on voimaa, ja kun se oma verkosto kasvaa ja sinne tulee niitä ihmisiä, joiden kanssa on kiva puhua rahasta, niin mä voin luvata sen, että sun oma homma lähtee ihan toiselle vaihteelle ja sä lähet sitä viemään niin paljon kovemmin eteenpäin. Eli älä pelkää mennä mukaan eri tapahtumiin ja muista, että se on ihan ok myös maksaa siitä, että sä osallistut johonkin tapahtumaan. Erityisesti silloin, jos siellä opetetaan sulle jotain todella tärkeitä taitoja, joilla sä voit vaurastua tulevaisuudessa. Me suomalaiset ollaan siinä mielessä vähän hauskoja, että me ollaan melkein valmiit maksamaan 100 siitä, että meidän naapuri ei saa 50. Mutta sitten taas se, että me panostettaisiin siihen omaan osaamiseen ja maksettaisiin 30 € vaikka jostain sijoittajan peruskurssista tai
sijoitusillasta 50, niin se on niinku liian iso raha. Ja tää on semmoinen mentaliteetti, joka pitää muuttua. Sinä olet oman elämäsi superstara, sinä olet puikoissa, sun pitää ottaa se vastuu siitä, että sä opit ne taidot, jotka sä tarvit sun elämässä. Ja sä et tuu oppii niitä taitoja, jos sä et oo valmis panostamaan siihen myös sun aikaa ja sun rahaa. Eli se on mun mielestä semmonen tosi perusjuttu, rikos se mentaliteetti, että kaiken pitäisi olla aina ilmasta. On paljon ilmasta matskua, mä en sitä sano, mutta jossain kohtaa se panostaminen rahallisesti kannattaa. Hei, tää oli tämmönen lyhyt ja ytimekäs video mun sijoittajamatkasta. Ja kuten sä varmaan kuulit tuossa videon alussa, niin minähän ostin esimerkiksi Talvivaaraa ensimmäisenä ostona. Ja jos et tiedä, miten sen keissin kanssa meni, niin käy nopeasti googlaamassa Talvivaara. Ja mä voin sanoa siitä sen vielä, että se ei mua haittaa yhtään. Se opetus oli mulle maailman paras. Se sai mut tajuamaan, miksi indeksirahasto on maailman paras juttu ikinä. Ja miksi kannattaa hajauttaa. Ja myös se, että miksi ei kannata ostaa jotain ilman, että ymmärtää, mitä se yritys tekee tai mitä se tuote tekee tai mikä se tuote on. Mutta ei mulla oikeastaan ollut sen enempää. Ei tehdä tästä videosta sen enempää jaarittelua. Mutta jos sulla on joku hauska tarina kerrottavana siitä, että mitä sä uutena sijoittajana teit ja miten sun sijoittajaura lähti käyntiin, niin heitä ihmeessä kommenttia tähän alle. Jos sulla on jotain toiveita, mistä mun kannattaisi tehdä uusi video, niin laita myös se mulle tulemaan Instan kautta. Roms Ronja löytyy, tai tili löytyy sillä nimellä, tai sitten kommenttina ihan näiden videoiden alle. Ja muista totta kai tilata myös meidän kanavaa. Hei, ihanaa päivän jatkoa sulle, ja kiitos, että kävit katsomassa videon. Moi!